kiitos kaikki valtias Jumala siitä, että me ollaan saatu tulla tähän yhteen sinun eteesi. Kiitos, että meillä on yhteys keskenämme. Kiitos, että meillä on semmoinen laajennettu perhe, mistä maailma ei tiedä eikä ymmärrä, mutta jonka he voivat meistä nähdä. Herra, me rukoillaan tänään, että se mitä sulla on sanottavaa tulee sanotuksi. Kiitos, että käytät meitä sun saviastioita. Kiitos, että oot laittanut henkesi meihin virtailemaan. Kiitos, Pyhä Henki, että virtailet meistä. Amo kurbe suure kuin pari filiali kiise maranaba kurbo suure. Kunnia, kunnia, kunnia. Kunnian kuninkaalle Jeesukselle Kristukselle. Jeesus, sinä elät tänään meidän kauttamme, sinun pyhä henkesi kautta meissä, sinä meissä. Ja Herra, me odotetaan sua ja sun tuloa, mutta me tiedetään, että meillä on vielä tekemistä tässä. Herra, auta meitä auttamaan muita. Auta meitä, anna meille semmoinen kuulijainen sydän. Anna meille semmoinen sydän, joka on murtunut sinua kohtaan. Kiitos, että sä murrat meidän sydämiä meitä toisiamme kohtaan. Murrat meistä kovaa sydämisyyden pois, Herra. Oi, Pyhä Henki, sä oot niin tosi tervetullut tänne. Ja ilman sua on vaan luitten kolinaa, Herra. Ei siitä paljon miksikään muut. Herra, kiitos, että sä teet paljon enemmän, paljon enemmän, paljon enemmän. Halleluja. Kiitos, että siunaat loimaan eläviä virtoja. Ja eläviä virtoja. Elävät virrat. Ootteko tullut miettineeksi tätä seurakunnan nimeä? Ja jos olette, niin kuinka usein? Ja oletteko miettinyt sitä, että meillä on monenlaisia seurakuntien nimiä? On Betaniaa ja on Pyhän Hengen seurakuntaa. Hienoja seurakuntia on sitten Beetteliä ja vaikka mitä. Mutta sitten meillä on seurakunta, jonka nimi on monikossa Elävät Virrat. Sehän on vähän poikkeuksellinen nimi loppujen lopuksi, kun ajattelette. Ja siinä on identiteettilausahdus jo heti siinä nimessä. Ja kun tiedätte, että sanoissa on voimaa. Jumala loi sanallaan. Ja sitten kaikki, mitä me lausutaan ääneen, niin sillä on voima. Siinä on voima. Ääneen lausutulla rukouksellakin on voima. No nyt sitten, kun sanotaan elävät virrat, niin joka kerta, kun me sanotaan elävät virrat, niin me julistetaan sitä, ketä me ollaan. Se on meidän identiteetti. Me ollaan eläviä virtoja. Oletteko miettinyt? Elävät virrat tarkoittaa sitä, että elävät virrat. Elävä virta plus elävä virta plus elävä virta, niin sen on monikko. Tai kaksi, joo, niin. Elävät virrat. He ovat elävät virrat. He sitten virtailevat siellä. Ja sitten kun me tätä joka kerta julistetaan, niin se menee perille tuonne pimeyden valtakuntaan ja se menee perille tänne koteloonkin ja sitten tänne sydämeen. Se on niin kuin tärkeää, että se laskee täältä kotelosta tänne sydämeen. Täällä on niin kuin se alue, missä niin kuin tapahtuu tämä uskon valuutalla toimiminen. Tämä kotelo on täällä niinku useimmiten vaan niinku edessä, aika pahastikin. Niin ruvetaan järkelemään, niin kuin sana sanoo, että moni tie miehen mielestä viisas. Niin, sitten kun oikein niinku funtsii itsekseen juttuja, että kama nokkela voi kauhean sentään, että tämmöinenkin juttu tuli keksittyä näin, mutta Ja miten siellä jossain kohtaa Raamatussa on, että kun ihmiset tekee suunnitelmaa, että silloin kun mennään sinne ja sinne ja tehdään sen verran voittoa ja käydään kauppaa näin, niin kuule, et yhtään tiedä kauan kun henki pihisee. Mutta kun henki pihisee, niin henki virtailee. Tai toivotaan, että se henki voi virtailla. No, oletteko sitten miettinyt vähän niin kuin sanotaan käänteisesti, että seurakunnan nimi ei ole ummehtuneet lammikot, niin kuin miettikää.
Ja mitenkä virta virtailee? No virtahan virtailee sillä tavalla, että sinne tulee jostain jotain ja sitten se menee eteenpäin. Ja sitten seurakunnan nimi ei ole paisuneet vesipallot tai jotain tämmöistä näin, tiedätkö, että tulee jostain ja sitten vaan hirveä ummetus ja ei mitään tapahdu. Vaan elävät virrat, se kertoo siitä, mikä on tämän seurakunnan tai elävien virtojen seurakuntien identiteetti. Ja mä ajattelin tänään vähän jutella siltä, että no miltä se nyt sitten näyttää. Mikä takia mä just satuin juttelemaan tästä asiasta on aika ihmeellinen tapahtuma. Oikeastaan vaimo saa kertoa sen nyt niin kuin se, että tuli ihan ihmeellinen Raamatun paikka. Sano sä se. Moi. Mulla on tapana, kun mä herään, niin mä luen Raamattusovellusta niin kuin kännykästä. Mä en jaksa heti nousta, viikonloppuisin yleensäkin näin. Ja mun Raamattusovellus on suomen kielellä ja sitten toisella sivulla on aina päivän jae, joka on aina suomen kielellä ollut nyt vuosia ja on edelleenkin. Mutta siinä aamuna teksti oli englannin kielellä. Mä olin vähän hämmentynyt, että mikä juttu. Ja se tarjosi mulle semmoista jaetta, kun pitää ottaa kuva, kun mä en sitä tarkkaan muista. Tosta. Semmoista jaetta, kun ensimmäinen korintialaiskirja 14.21, ja sitten täällä oli englanninkielinen teksti. Ja kun mä ajattelin, että no nyt on mielenkiintoista, että mä menen katsoa Raamatusta, niin se Raamatun teksti, mitä tää niinku tarjoaa, niin ei ole tämä jae, mikä aiheutti sitten kuitenkin sen, että mä joudun tutkimaan, mulla meni varmaan pari tuntia, kun mä tutkin, että mikä juttu, mistä se löytyy ja mitä se tarkoittaa. Todellisuudessa tämä jae on ensimmäinen korintialaiskirja 14.12, joka se on täällä 14.21 englannin kielellä. Ja siitä, kun mä kerkisin nappaan Villelle todisteeksi kuvakaappauksia, niin varmaan 5 minuutin sisään päivittyi, mitä en tehnyt, niin takaisin suomenkieliseksi ja oikealla jaella. Ville, jatka. Niin, että Herra puhuu siis todella monella tavalla. Hänellä on 1 001 tapaa puhua. Ja me nähdään Jeesuksen elämästä jo, että hänellä on 1 001 tapaa parantaa. Hän ei halua sallia sitä, että me tehdään hänestä tietynlainen oppi tai laitetaan tiettyyn laatikkoon tai tulee joku metodi, että tälleen kun teet, niin aina tapahtuu. Vaan se pointti on, että tälleen kun teet, että kuuntelet aina Pyhää Henkeä herkällä korvalla, niin silloin aina tapahtuu. Mutta hänellä on siis niin monenlaiset tavat, että kannattaa todellakin olla herkällä korvalla, että pysyy kärryillä. No, sitten on opetettu korintolaiskirjeen armolahjoista tosi paljon. Ne on aina suosittuja seminaareja ja kaikkia tämmöisiä, että kun puhutaan armolahjoista. Ja sitten ollaan puhuttu myöskin paljon siitä, että ne armolahjat on ihan turhanpäivisiä, jos meillä on rakkautta. On painotettu hirveästi tätä näin. Ja sitten me ollaan lueteltu näitä armolahjoja ja usea meistä jo tietää, mitä armolahjoja on. Mutta sitten hirveän vähän meillä on kumminkin sitä käytännön sanotusta, että no miltä se näyttää, miltä se kuulostaa ja mitä sen henkilön pään sisällä tai täällä elämässä ja sisimmässä tapahtuu, kun jotain ihmeitä tapahtuu ja armolahjat on käytössä. Kun helposti käy silleen, että sitten muodostuu tämmöinen legendoituminen, että se on semmoinen suuri Jumalan mies joku siellä ja sitten se tekee ja aina tapahtuu ihmeitä. Ja sitten siitä tulee semmoinen legendoituminen, semmoinen ihmeellinen juttu, vaikka Jumalan lapsille ja eläville virroille, niin nämä armolahjat, yliluonnollisuus, se on luonnollista. Ja läheskään aina ei tule ääni taivaasta, että näin sanoo Herra ja salamoita ja pyörremyrskyjä ja kaikenlaista. Mutta harvemmin oikeastaan, vaan se on hyvinkin luonnollista. Ja sitten siinä hämää se, että se on välillä silleen, niin kuin, että se tulee vähän niin kuin hiljainen kuiskaus.
Että siinä tapahtuu jotain ihmeellistä, mutta kun ei tule hirveätä rytinää tällaista, niin sitä saattaa jäädä niin kuin raapiin päätästä. Hetkinen, mitä tuossa tapahtuu? Se voi mennä joltain ohi. Mä oon nytten harrastanut tällaista undercover tiedonsanojen antamista. Kun työpaikalla ei aina voi niin kuin vetää heti raamattua tuohon niin kuin tolleen tuuttiin, niin, meillähän on ollut töissä niin kesätyöntekijöitä ja muita, siis aikuisia opiskelijoita, mutta siis ollut, sanotaan kausityöntekijöitä, kesätyöntekijöistä saattaa tulla mieleen semmoinen tettiläinen, mutta kumminkin, niin mä aina olen pyrkinyt jokaisen kohdalla aina välillä pysähtyä sillä, että mikä susta tulee isona. Ja sitten ne on vähän sanonut jotain, että mikä niitä kiinnostaa. Ja jotkut on ikävä kyllä niin lukossa, että niillä on minkäännäköisiä unelmia. Joutuu vähän lypsämään. Mutta sitten kun ne on puhunut vähän elämästään, niin sitten mä oon siihen sanonut, että no, mä näkisin sut täällä. Tai mä koen susta tämmöstä ja tämmöstä. Näin. Ja ne on mennyt aika hienosti kohdille ja ne on rohkaissut ihmisiä. Ja nyt mä oon lähetetty töistä sitten vähän ulkomaillekin. Mä oon käynyt Norjassa ja Ruotsissa opettamassa videografiaa ja tuotekuvausta. Vähän niin kuin mä oon ollut semmoinen Finnish icebreaker. Aika jännä sinänsä, että suomalainen, joka on jurokansa, niin meikäläinen menee sinne rikkomaan jäätä. Laittanut ihmisiä kameran eteen ja tällainen näin. Mutta siinä kun meillä on ollut esittely, ollaan esitelty, että mä oon Ville ja mä tuun Suomesta ja teen sitä ja tätä. Ja sitten kun he sanoo, että mitä he tekee tai että niiden nimeä ja muuta, niin sitten mä oon sanonut saman tien, että hei, mä koen susta, että sä oot tämmönen family man yhdestäkin kaverista sanoi, että mä näen ihan silmissäni, että sä oot se, joka edistää tämmöisiä grillijuhlia ja pyydät porukkaa kokoon ja sä oot tosi kiinnostunut yksityiskohdista ja tällainen näin. Ja sitten on mennyt kohdille ja ne on tullut tosi rohkaisuksi. Ja nyt mä tulin tällä viikolla Ruotsista ja siellä oli kanssa samanlainen. Me istuttiin ison pöydän ääressä ja siinä oli sitten porukkaa varmaan, olisiko ollut, että meitä oli ehkä 8. Kun ne esitteli, niin mä sanoin kanssa, että mä näen, että sulla on tämmöisiä ja tämmöisiä lahjoja, että sä oot persoonallisuutensa vähän tämmöinen ja tämmöinen, ja kun me ei olla puhuttu vielä käytännössä kuin sana tai kaksi, niin on se vähän ihmeellistä, jos mä jotain koen. Ja menee jo kaikki aina 100%, ei tasan varmasti mene. Niin kuin sanotaan, että profetointi on aina vajavaista. No sit mä oon ajatellut sen silleen, että okei, se on aina vajavaista, niin jos siellä on vaikka 10% Jumalalta, niin vähän siistiä maailmankaikkeuden luoja puhuu meidän kautta, siis 10%. Ja sitten jos se loppu, ajatellaan 90%, niin meillä on siitä kuitenkin raamatullinen guideline, eli tämmöistä ohjeistus. Kun se on rakkaudellista, se rohkaisee, se on raamatun sananmukaista, siinä ei ole koskaan pelkoa, se ei korota koskaan minua, se koroittaa Kristusta. Nämä asiat, kun käy toteen, ja jos motiivina on rakkaus, niin se ei mene koskaan pieleen. Mutta se ei mene koskaan mihinkään, jos emme sanota mitään. Eli se tämmöinen niin kuin profetaalisten lahjojen alueella esimerkiksi liikkuminen, niin se vaatii aina sitä, että me sanotaan, että tämä on kiva tämä matto. Tässä olisi ihan kiva olla, vaikka lopun ikä, käydä tuohon nukkumaan ja herätä siitä. Niin. Ja sitten täällä on tämä epämukavuusalue, että täällä ei olekaan ihan niin kivaa, ei vähän jännittää ja tällainen. Mutta siellä epämukavuusalueella siellä on Jumalan lasten satumaa. Siellä tapahtuu ihmeitä ja merkkejä ilman määrää. Kun me uskalletaan ja kun meillä on sydämessä rakkaus, niin tapahtuu kaiken näköisiä ihmeellisiä juttuja. Mutta se vaatii sitä taas. Mä palaan tähän eläviin virtoihin ja virtailemiseen. Katso, kun tämä on tämmöinen, sanotaan kaksisuuntainen asia, että sen virran täytyy täyttää jostain. Ja justiin tällä viikolla ikäväkseni olen jutellut erään ystävän kanssa, ketä on saanut olla johdattamassa taivastielle ja joka jo teki pastorin hommiakin ja joka sitten
on, sanotaan, on kylmentynyt aika pahasti niin, että ei tunnu hyvältä, hirveät hälytyskellot on. Ja mä kyselin siltä vähän, mitä kuuluu. Se kysyi jo, että onko tämä joku kuulustelu. Mä sanoin, kyllä tämä on kuulustelu. Mä oon huolissani veljestä, että miten sulle kuuluu. Kattokaas, kun virta loppuu, kun lampusta loppuu öljy, niin liha alkaa palaa. Kun ei ole öljyä, mitä polttaa, niin palaa liha. Ja me ollaan nähty tätä hirveän paljon. Nyt Kristuksen ruumis, seurakunta, on semmoisessa tilanteessa, missä oikeasti on monessa kohtaa liha palannut. Ja tosi moni on vetänyt aika vihkoa. Ja se vaan opettaa meille sen asian, että pysytään kiinni Jumalassa. Ja ei ole oikeastaan mitään sellaista, ei ole mitään sellaista asiaa tai tekosyytä meillä, että no nyt ei voitu viettää Jumalan kanssa aikaa. Ja mä puhun kyllä ihan itsellenikin tässä, että kuinka helposti on, että kun on perhettä ja työtä ja mullakin on ollut uusi työpaikka tuossa just pari teini-ikäistä, full berserk teini-ikä, niin kuin täydellinen, niin kuin näkisitte vaan. Ne, joilla on ollut teiniä, tietää ehkä suurin piirtein, mitä se on. Se kyllä on. Niin sehän, jos sen antaa sen virran viedä, niin sitten se kyllä tulee, sanotaan, semmoinen tulva maailman asioita, joka täyttää sen koko altaan tavallaan. Ja sitten sieltä virtaileekin niitä maailman asioita. Mitä mä oon itse pitkään pyrkinyt toteuttamaan vaihtelevalla, mutta kohtalaisen hyvällä menestyksellä on, että ensimmäinen asia mulla aamulla on Raamattu ja kuppi kahvia ja mun muistiinpanovälineet. Ja mulla kesti pitkään päästä siihen, että mä aloitan sen päiväni ja annan sen päiväni parhaan osan Herralle. Ja vieläkin taistellaan siitä parhaan osan paikasta sillä tavalla, että vaikka mä, et kuinka paljon mä pystyn keskittymään siihen ja sitten venähtää unet ja muuta, niin, tai sitten uniongelmia ja muuta, että kuinka helppo se on. Mutta olen kokenut kaikista parhaiten juuri sitä sellaista Herran kanssa kulkemista, kun sen päivän aloittaa hänen kanssaan. No sitten menin sinne Ruottiin. Niin olin yön laivalla, heräsin aamulla laivalta ja sitten Uberillä työpaikalle. Ja Uber-kuski tulee ja mä juttelin sen kanssa, sitten mä rupesin kyselemään vähän siltä, vähän niin kuin, että mitä kuuluu ja muuta. Ja hyvin äkkiä niin huomasin todistavani sille siitä, että kuinka on tullut uskoon ja kuinka meidän lapset on ihmeitä, että me ei voitu saada lapsia. Ja mä kerroin sille, kuinka erikoisiin paikkoihin mun tieni on johdattunut. Erään kerran löysin itseni Turkista edustamassa Suomen koululaitosta. Olin Ahopelon Leevin kanssa siellä. Jäätävän kokoinen, siis tiedätkö, seminaari on iso, mutta symposium on siitä seuraava. Se on niin kuin 10 seminaaria yhdessä. Se on semmoinen, siellä oli kaikki televisiokanavat Turkista ja muuta, ja kaikki halusi kuulla Suomen koululaitoksesta. Ja siellä, kuvitakaa, tässä on niin kuin se pöytä, ja tässä hirvittävä yleisömeri ja salamavalot räiskyy, ja mä ajattelin vaan, että no niin, täällä ollaan sitten. Ja tulkkailin niin kuin suomeen englanniksi ja korjasin sieltä tietokoneen samalla, kun kaikki järjestelmät kaatui, kun piti ruveta puhumaan ja muuta mielenkiintoista. Ja sitten erään kerran löysin itseni opetushallituksesta Kihniön kunnan edustajana. Mä olin siellä niin kuin asiantuntijana niin kuin opetusasioista muiden opetushallitusten ja neuvosten kanssa, mutta kyllä niillä oli välillä niin baskeri vinossa, mä ajattelin, että ei mulla yhtään hävettävää täällä ole. Mutta joo, tämmöistä asioista kertoilin sille Uber-kuskille ja sanoisin, että sä oot kyllä jotenkin erilainen, että sä niin kuin loistat sieltä takapenkiltä.
Et se jotenkin, niin kuin, se jotenkin loistaa. Mä sanoin, että toi on ihmeellistä, että silloin kun me mentiin Turkkiin just Leevin kanssa, istuttiin autoon, oltiin menossa sinne symposion paikalle, niin se kuski, joka tuli meitä hakemaan, me vaan kerittiin istua sinne takapenkille, niin se sanoi, keitä te ootte? Mä rakastan teitä. Ja me oltiin Leevin kanssa, että häh? Se, ollaan totuttu niin kuin erikoisiin juttuihin, mutta se oli niin kuin heti, että teissä on jotain ihan erilaista. Tähän on ihmisiä tavannut, mutta te olette erilaisia. Ja kun se ensimmäinen sana, mikä hän rakastaa teitä. Mä en tiedä, tai olisiko se itsekään, mitä se sanoi. Että ei varmaan, mietin nyt, jos sä istut jonkun uuden kyytiin autossa, niin harvoin tolleen tapahtuu. Mutta joo, mä kerroin sille tässä Turkin matkastakin sille Uber-kuskille. Ja sitten mä sain aika tarkkoja tiedonsanoja sen elämään. Mä kyselin siltä vähän, että kun mä koen, että sä oot tämmönen family man ja mä näen tyttären. Sulla on tyttäriä, mutta tää ei ole pieni tytär, vaan tää on tämmönen isompi tytär. Mä sanoin, että joo. Se sanoi, että hän on 16-vuotias tytär. Ja sitten sit mä koen, että sulla on. Tämä ei ole ainoa juttu, mitä sä teet, tämä taksihomma. Että mä näen sun ympärillä kavereita ja sä vähän niin kuin opastat niitä. Sulla on tämmöinen yrittäjän näkökulma. Mä näen autopesuloita ja autokorjaamista ja muuta tämmöistä. Ne meni kaikki kohdilleen. Se oli aika hämmästynyt. Sit mä sanoin, että mitä sun vaimo? Jotakin mä näen, että sun vaimo näen lasten kanssa. Sanoin, että joo, että se on lastentarhan opettaja. Ja mä näin vielä, että se on, sun vaimos on tosi taitava käsistä. Mä näin jotain tämmöistä askartelua tai muuta. No se selittyy sillä, että sehän tekee niiden muksujen kanssa vaikka mitä. Se oli hieno. Meillä oli siis 52 minuuttia kesti se matka, niin mä koko matkan todistin sille ja Herra vahvisti vielä sen tämmöisillä sanoilla. Tämä on nyt sitä, kun virta virtailee. Tämä on nyt sitä, kun pistetään itteen sinne likoon. Mitä hävittävää mulla on siinä? Ja mä koitan vaan kuunnella ja mun oikeasti sydämen tila on semmoinen, niin kuin, mä haluan rohkaista, mä haluan nähdä tämän ihmisen nousevan. Mä haluan nähdä, en ainoastaan paremman elämän, vaan että Jeesus pääsee murtautumaan tämän ihmisen elämän läpi. Ja sitten kun tultiin siihen työpaikalle, niin sitten mä sanoin sille, että saanko mä rukoilla sun puolesta. Sitten se oli, että joo, saat sä rukoilla. Ja mä rukoilin kaikki ne asiat, mä muistin näin, mitä se oli puhunut elämästään ja perheestä ja muista. Mä rukoilin kaikkien näiden asioiden puolesta. Ja sitten mä rukoilin vielä, että Jeesus tulee todeksi hänen elämässä. Ja sitten mä kysyin, että mitä, tässä ei ole oikeaa eikä väärää vastausta, mutta mitä, koet sä mitään? Mä haluan sanottaa sitä, kun mä en usko, minkä suggestio. Mä haluan niin kuin kertoa sulle, mitä sun pitää tuntea, mutta mä voin vahvistaa, että kerro sä mulle. Niin se sanoi, että niin kuin sähkö menee, ei ole tämmöistä hän ei ole kokenut koskaan. Mä sanoin, toi on pyhä henki, tiedätkö? Että toi rauha, mitä sä koet, niin mä elän siinä. Kaveri sanoi vaan, että hän ei ole tuollaista kaveria niin kuin tavannut. Ja se muutamaa kertaa sanoi sillä, että tämä oli kyllä niin, kuin, tämä oli niin, kuin, niin erikoinen kyllä tämä reissu. Että. No sitten mä olin pari päivää siellä töissä. Ja sitten tuli aika ajaa takaisin Uberille. Tuli toinen kuski. 52 minuuttia aikaa. Ja mä oon maksanut siitä kyydistä ja ei se mua heitä sieltä pihalle. Niin. Vähän samanlainen keissi. Sain hänestä tiedonsanoja. Ja tiedättekö mikä se sydämen tila, mikä mulla on, niin oikeasti semmoinen valtava rakkauden tuntu häneenkin. Ja sitten kun tämä kaveri teki, oli tullut Irakista sillä oli hyvä koulutus ja muuta, mutta se ei ollut päässyt muihin töihin kuin sitten ajanut Uberia. Se oli aikaisemmin ollut Raksalla ja sitten ajanut Uberia ja 7 päivää teki ei viikossa töitä. Siis koko ajan teki 7 päivää 12 tuntia teki päivässä. Hulluna hommia. Mutta se kertoi muuten samalla, se harmitteli sitä, että mitenkä asiat oli Iranissa vai Irakissa, että kun se sieltä lähti.
Jompikumpi, mulla menee sekaisin. Ne on niin lähellä toisia, Irak ja Irani, kirjaimellisesti ja noin geologisesti. No, anyways, sieltä päin se oli tullut ja se ei ollut ollenkaan samaa mieltä, mitä siellä tapahtuu. Että se on ihan hullu se johtaja siellä maassa. Rukoilin senkin puolesta sitten vielä, ennen kuin lähdettiin, tai ennen kuin jäi kyydistä pois. Ja se oli kanssa, että tämä oli kyllä erikoinen kyyti. Ja tältä se niin kuin kuulostaa mun elämässä. Mutta Jumala puhuu niin monella eri tavalla ja kohta jos vaimo haluaa sanoa, että millä tavalla hän esimerkiksi kuulee tai aistii Jumala, mieti, jos haluat sanoa jotain. Aha, heti tulee, kato. Joo, mehän ollaan Villen kanssa siis täysin erilaisia persoonia. Mä oon enemmänkin semmoinen hiljainen ja mä en keskustele vieraille ihmisille takseissa. Vaikka mä kokisinkin jotain, niin se on harvemmin, että mä sanoisin jotain. Niin, mutta kuitenkin myös virta virtaa munkin kautta, mutta eri tavalla. Ja mä haluaisinkin tuoda tämän eri niin kuin näkökulman siitä, miten se voi niin kuin virrata silloin, kun oot vähän hiljaisempi ja silloin, kun itsestä tuntuu, että mä en nyt loista ihan samalla tavalla kuin toi. Mutta mitä silloin voi niin kuin tehdä? Itse tykkään rohkaista työkavereita. Mä en hirveästi vietä aikaa kodin niin kuin ulkopuolella. Mulla on siellä lapset, Ville, ja sitten suurin osa menee niin kuin työpaikalla. Ja meillä on semmoinen työ, että me tehdään pääsääntöisesti etänä, että me ei hirveästi edes nähdä ketään kasvotusta. Niin mä kirjoitan heille. Ja mä kirjoitan heille sillain, että mä en halua, niin kuin, että mitä, niin kuin, että mä kysyn ihan suoran, pieni kahvitauon aikana mä kysyn, että isä, mitä sä haluat sanoa tälle ihmiselle? Ja sitten se, mitä mulle tulee mieleen, niin mä kirjoitan. Ja niin kuin sitten lähetän. Ja mä niin kuin nimenomaan toivon, että mitä isä haluaisi sanoa. Totta kai mäkin näen hyviä puolia ihmisissä, mutta mä haluan niin kuin aina rohkaista sillä, että mitä, isä, mitä sä haluat sanoa tälle ihmiselle just nyt? Ja ne on ollut ehkä semmoisia niin kuin kaikista parhaimpia paloja. Mä en tee sitä joka päivä, mutta silloin tällöin. Ja mä oon saanut siitä töissä palautetta ihan niin kuin johdolta asti, että mä oon tämän firman niin kuin semmoinen vau-rohkaisija, mitä mä en itse niin kuin pitänyt. Ja mä rohkaisen teitä, jos ei ole työpaikka tai ei ole niin kuin semmoista paikkaa, mihin niin kuin olisi paljon ihmisiä tai ei ole luontaista niin kuin jutella muittenkaan, niin kirjoita, aloita ystävästä. Mutta anna se virran niin kuin virrat. Siinä on suuri siunaus. Siirrytään seuraavaan lahjaan. Sairauden parantaminen. Se olisi se pidempikin tarina. Sanotaan, että joskus kun mä aloitin sen homman, niin vaimo oli sellainen, että mä en tuu sun kanssa enää kauppaan, aina sä hävetät. Ehkä sellainen. Sitten se pikkuhiljaa huomasi sellainen, että no, mikä, että niin kuin, eihän se, siellähän on positiivinen kohtaaminen. Ja sitten aina vähän lähempänä näkyy, vaimo oli siellä niin kuin hyllyn takana ja siellä pikkasen vähän siunaamassa ja loppujen lopuksi oli siinä mukana. Mutta mun sairauden parantamisen harjoittelun ensivaiheet oli välillä itselläkin sillä, että Lidlissä, tiedätkö, oi tuolla jollain kainalossa, että ei vitsi, pitäisi mennä rukoilemaan. Ja sitten joskus jänistin ja olin sillä lailla kotona, että paska osu, en mennyt, harmittaa, tiedätkö. Ja sitten kun siitä jäi semmoinen niin kuin oikein niin kuin iso harmitus, niin sitten niin kuin, mä niin kuin ajattelin, että mä otan mieluummin vaikka turpaa niin kuin jätän menemättä, koska tulee paljon isompi paha mieli siitä, että en mennyt ja rukoillut jonkun puolesta. Että mikä mä oon jättää menemättä, jos ei mulla kiire ole. Että mä olin siellä, tiedätkö, siellä. Ei nyt vitsi, siellä tuli joku siihen just ostaa jogurttia, ei tule mitään. Tuosta, oi, ne edes vähän aikaa rauhassa, tiedätkö. Ja sitten kun oli yksin, niin saisi rukoilla tuon puolesta. Ja se oli se, joutu taas astuu sinne epämukavuusalueelle. Ja nykyään se on sillä tavalla luonnollista, että kuka tahansa on kiipeä, niin hei, ai, sulla on kiipeä, saanko mä rukoilla? Työpaikallakin oli just vastikään, tuossa oli yksi sanoi hirveä migreeni päänsä, että ei, saanko mä rukoilla sen puolesta?
Mä rukoilin sen puolesta. Ja enkä mä jäänyt siihen kuulemaan nyt sitten, että paraniko se heti vai eikö se parantunut, mutta se sanoi mulle, että se seuraavana päivänä vai sitä seuraavana. Paljon seuraavalla viikolla on kumminkin sanoi, että se migriini parani. Ja se oli jännä, kun sen kanssa keskustelin, niin se sanoi, että joo, tähänkin on tälleen niin kuin näihin hengellisiin silleen niin kuin tutustu. Hän juttelee kuolleiden kanssa. Mä olin silleen etekseni, että joo, meillä voi olla vähän enemmänkin keskusteltavaa jossain kohtaa. Mutta sinne on jo siemen kylvetty siitä, mikä on aitoa. Ja tuolla Ruotsissa ollessakin, niin yhdellä likalla oli silloin oli jalkapöytä kipeä ja selkä kipeä, niin mä rukoilin sit niiden puolesta. No just sillä hetkellä ei näkynyt vielä parantumista. Läheskään kaikista en saa kuulla koskaan edes jälkeenpäin, kun ne on tämmöisiä, niin kuin mä vaan näen kaupassa tai kadulla tai jossain ja rukoilen. Ja sitten joskus tapahtuu näin, jengi paranee, mutta läheskään aina ei näe niin kuin mitään. Silloin varsinkin tälleen niin kuin alkuaikoina, kun rukoilin sairaiden puolesta, niin mä olin silloin jossain kohtaa, mä olin silloin taivaaiselle sanoa oikein, että hei, mikä juttu? Kukaan ei parane, tiedätkö, että ja sun sanassa sanotaan, että parane, että se on, kohta saat pitää tunkkis meinaa, on semmoinen homma, että niin kuin jos ei mitään. Ihan siis takki auki. Ja se on se, mitä Jumala meiltä oikeasti odottaakin. Katsotaan vaikka Daavidin elämää. Vaan, että me ollaan aitoja Jumalan edessä. Jumalan lapsia aitoja, eikä esitetä yhtään mitään. Jarno, by the way, näytä jotain sitten. Tällä ei näin vaikka, kun aika loppuu, kun mä en ole seurannut sitä aikaa. Joo, no niin, sitten aikaa on. Joo. Diana, mihin mä jäin äsken? Mä katson vaan, onko sä herellä. Mä luin, mä nukuin itsekin. mitä mä sanoin nyt näin? Daavidista, niin. Takki auki, se on se pointti. Ei esitetä taivaaiselle yhtään mitään. Olla yhtään sen erikoisempia kuin mitä ollakaan. Jos on hiekkaa pyllyssä, niin on hiekkaa pyllyssä. Sen voi kertoa taivaaiselle. Ja niin kuin sanoin, että mä tarvin sua ihan kaikkeen. Ei tästä tule muuten mitään. Jos harmittaa, mikä harmittaa? Ja sillä lailla, okei, tämmöinen asia on mulle kynnysasia, niin kerro se Herralle. Että mulla on ongelmia tämän asian kanssa, taikka että vaan vähän jännittää tämä asia. Kaikkeen löytyy pyyntö tai rukous. Eikä ole sillä lailla, että mä oon vähän tämmöinen, että ei tästä nyt ehkä mitään tule. Sanoo taivaaiselle mieluummin se kuin kaverille, että mä oon vähän tämmöinen, ei tästä mitään tule. Niin taivaaisen voi sanoa, että mulla on tämä käyttöohjekirja, tämä niinku alkuperäisen tekijän. Että täällä sanotaan ihan toisella tavalla. Että se meistä tämä Jumalan henki virtailisi. Se on mulla se rukous, että tämä mun sydän olisi koko ajan semmoisessa murtuneessa tilassa. Ennen kaikkea taivaan isää kohtaa, koska siitä, että mä olisin aina takki auki hänen edessään. Ja semmoinen murtuneisuus, että kun useinkin kokee, että jotenkin arki yrittää viedä mennessään ja sitten kyynistyminen koittaa hiipiä. No silloin mä tiedän, jossain kohtaa kun rupeaa ikään kuin sydän kuvittuun, niin mä tiedän aina, että no viimeistään nyt on hyvä paastota välillä. Suosittelen paastoa lämpimästi. Siinä se liha vikisee. Mutta pointti onkin se, että lihan kuuluukin vähän vikistä. Että liha on alisteinen hengelle. Henki johtaa. Liha vinkuu. Kyllä se vinkuu, jos ei yhtään paastunut, niin kyllä se liha on sillä, että hei, mitä sä nyt? Mä luulin, että me oltiin kavereita, että missä mun munkit on? Kyllä se, mutta siihenkin tottuu ja kannattaa aloittaa sitten pienestä, vaikka yhden päivän paasta. Mutta se tekee hyvää, se auttaa sinne, sanotaan, että jos täältä kautta virtailee, niin joskus saattaa tulla pieniä patoja. Nyt en tarkoita mitään angina pectorista, vaan tarkoitan ihan siis sillä tavalla niin kuin hengellisiä
patoja. Diana on lukenut sairaanhoitajaksi, lähihoitajaksi, niin tiedät mikä on angina pectoris. Tiedätkö? Hauska. Joo. Onko sulla vielä jotain? Ei ole. Joo. No, mun päivän rohkaisun sanat oli about tässä. Mä mietin tuossa koko ajan, että mullahan olisi tuommoinen puolen tunnin kierros tonne ja puolen tunnin kierros tänne, kun tässä on nyt noin 15 vuoden aikana kerinyt tapahtua näitä tämmöisiä ihmeellisiä retkiä taivaaisen kanssa aika paljon. Ehkä mä jättäisin teille tämmöisen mielikuvan tästä päivästä, että jokaisella teillä on mukanaansa sellainen näkymätön reppu, jossa on semmoisia pieniä leivänmurusia. Ne leivänmuruset on niitä ihmeitä, mitä taivaanisä on tehnyt teidän elämässä. Ja niitä murusia sitten ripotellaan arkikeskustelussa kaiken näköistä. Se on meidän keskustelussuola. Miettikääs nyt, no mulla on yksi hyvä esimerkki aina, kun tulee puheeksi lapset, niin mä puhun meidän tyttäristä, joista molemmat oli ihmeitä. Me ei voitu saada lapsia. 5 vuotta oli yritystä kaiken kaikkiaan ja ei mitään. Ja sitten viimeisenä oli niin kuin hedelmöityshoidot oli edessä. Ja mä myönnyin Dianalle, että no hyvä on, mutta ensin rukoillaan. Ja Diana ei silloin vielä ollut uskossa. Ja se sanoi, että no en osaa rukoilla. Mä sanoin, että älä sä siitä murehdi, että kyllä mä hoidan homman. Mentiin nukkumaan, otin häntä kädestä kiinni. Sanoin vaan lyhyesti, että rakas taivaan isä, että me haluttaisiin tulla vanhemmiksi, että voitaisiinko me saada lapsi. Ja se oli Dianalla semmoinen ensimmäinen semmoinen oikein hiljainen huuto Jumalan puoleen, että jos sä oot olemassa, niin autan nyt. Niin seuraavat kuukautiset jäi pois. Ja 9 kuukauden päästä syntyi terve tyttövauva. 5 vuoden kronologisen, siis kellokyttäyksen jälkeen, niin kuin hän oli katsonut niin kuin parhaita aikoja ja näin. Siinä on aina esimerkiksi yksi hyvä puheenaihe, kun ihmisten kanssa puhutaan. Se oma todistus. Ei tarvitse olla mikään varustettu evankelistan moottoriturvalla. Mä haluan teiltä myöskin ottaa sen semmoisen taakan pois, että läheskään kaikki teistä ei ole evankelistoja. Mun kutsu on evankelista ja se ehkä kuulee niin kuin näistä jutuista. Tai vaan isä on tehnyt musta semmoisen moottoriturvan, että mä puhun sopivaan ja sopimattomaan aikaan. Mutta ei mitään taakkaa, kun ei monestakaan teistä taas oot tai vaan isä suunnitellut evankelistaa vai jotain muuta. Ja toisista on. Mutta sinä voit sun sanavarastolla, sun ystävien ja ihmisten ja lähipiirin kanssa, sun työpaikalla puhua asioista ja ripotella sinne pikkasen mukaan suolaa. Se suola on yliluonnollinen. Ihmiset on kiinnostuneita kaikenlaisesta yliluonnollisesti. Voi vitsi, kaiken maailman aromapallo, hyppy, horoskooppi, terapia, äänimalia, juttu, mitä nyt vaan voi olla, niin kaikki kiinnostaa, hei. Kaikki kiinnostaa. Ja sitten monelle Jeesus tuntuu olevan semmoinen, että no ei tota. Että senkin tiukka pipo hyvin. Mutta sitten kun me ruvetaankin puhumaan sitä, mitä me ollaan koettu ja yliluonnollisesta. Yliluonnollinen kiinnostaa aina, koska me ollaan luonnollisesti yliluonnollisia. Meidät on luotu semmoiseksi. Meidät on luotu yliluonnolliseen ja sen takia se kiinnostaa. Ja sitten kun sulla on kertoa joku mehevä juttu, suolainen juttu. Tämä on nyt sitä suolaa, mikä on, niin kuin tekee siitä, sanotaan tavallisesta arkipäivän keskustelustakin sen vähän paljon paremman. Lisään siihen sen verran, että
saattaa olla, tai sä saatat miettiä jopa sillä, että no onkohan mun elämässä tapahtunut mitään yliluonnollista, että onko mitään ihmeitä tai muuta tapahtunut. Ja mä olin kerran kanssa sillä mietin, että no ei mulla ainakaan mitään noin hienoja juttuja tapahtunut, mitä Villelle. Ja sitten mietin, että hetkinen, se, just se lapsijuttu. Ja sitten mä rupesin kirjoittaa oikein niin kuin paperille, että mitä kaikkea niin kuin Jumala on tehnyt mun elämässä, niitä niin kuin pieniä isoja juttuja. Niin se tuli monta sivullista, mitä oikeasti voisi niin kuin kertoa muille. On ollut suuria juttuja, niin kuin tämä lapsijuttu. Ja silloin kun Ville oli reality-televisiossa, niin ihan yhtäkkiä vierat halusi lähettää mulle rahaa silloin, kun meillä oli ihan, mulla oli 0 euroa tilillä. Että nämä on semmoisia wow, isoja juttuja, mutta on myös olemassa niin kuin pieniä juttuja. Esimerkiksi mun kihlasormus on ollut 2 vuotta kateissa kaikki käyty läpi, niin yhtäkkiä se olikin korulipastossa, mistä on katteltu 1 000 000 kertaa. Mä rukoltin mun lapsen kanssa ja se löytyy sieltä. Niin kuin nämäkin on ihmeitä. Niin, ja sitten mulla esimerkiksi autojen ostamiset. Mä ostan autot rukoillen, kyselen isältä, että onko tämä hyvä, tai että pyydän jeesiä sinne, ja on saanut ihan ihmeellisen edullisesti, ihan ihmeellisen hyviä autoja ja mopoja ja moottoripyöriä ja sähköenduroita ja vaikka mitä kaikkea tämmöistä. Yhtenä mielenkiintoisena esimerkkinä oli Norjassa ajamassa rekkaa, sanoin Taivaiselle, sanoin vaan, että by the way, iskä, mun lemppari ammatti olisi oikeasti autojournalisti. Ja se ei ollut mikään semmoinen rukous, ei mikään semmoinen, että please, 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 vaan se oli vaan niin kuin keskustelua ohimenneen sanoen. Niin sitten ei mene kauaakaan, kun mun entinen asiakas ottaa yhteyttä ja sanoo, että Ville, että sä silloin puhuit siitä viraalimarkkinoinnista, että pitäisi tehdä koeajovideo Lada Grantasta, se toi Ladoja Suomeen. Sanoin, että kun hän ei oikein tunne ketään muuta suplikkimiestä kuin sut, että voisitko sä tehdä? Ja mä rupesin vähän myylyttää, mutta no voihan mä tehdä. Ja kun mä tulin Norjasta lomille, niin mä tein Lada Grantasta hienon autotestivideon. No sitten mä rupesin kirjoittaa sieltä Facebookin rekkakuskitryhmä, että ette ikinä usko, mitä geokätköilyä tää on, tää Bringille ajo täällä Norjassa, että mikään ei pidä paikkaansa. Että nytkin mä seison täällä keskellä sorakenttää, että tähänkö mä jätän tämän paketin. Tässä on niinku osoite. Ja niin kirjoittelin sinne Facebook-ryhmään siitä, niin ihmiset rupeaa kirjoittamaan, että he kirjoitan lisää, nämä on tosi hauskoja. Eikä me kauankaan, kun Raskassarja-lehden toimitus ottaa yhteyttä. Tämä on hauskoja juttuja, haluaisitko ruveta kolumnistiksi meidän lehteen? No, mä rupesin myylyttämään, että no voisin, ja mä halutakin. Ja halusin oikeasti, tosi kovasti. Ja sitten myöhemmin on tosiaan niin, ne pyysi mua tekemään koeajovideoita. Mä oon kaikki uudet Volvot ja Scaniat ja Ivecon testannut sinne niille, tehnyt YouTubeen videoon ja käynyt Kymiringillä vetää hybridiskanialla ja saanut siitä vähän rahaakin vielä. Että aika jännää, että kyllä iskä vaan kuulee. Ja tämmöisiä kaikkia meheviä, mielenkiintoisia juttuja on sitten kiva kertoa ihmisille. No, minä päätän tämän tähän rukoukseen, yhteiseen rukoukseen vaimon kanssa. Rakas Herra Jeesus, kiitos, että oot tehnyt meidät eläviksi virroiksi. Kiitos, että Pyhä Henki, sinä tahdot meistä virtailla niin kovasti. Me rukoillaan, että on tämä vastaanotto ja sitten tämä ulosantipää kumpikin auki. Pyhä Henki, sä saat täyden vapauden liikkua meissä, käyttää meidän persoonaa, meidän sanavarastoa, meidän muistoja, meidän kokemuksia. Me rukoillaan, Herra, että sun sanasi saa olla meille se jokapäiväinen leipä niin, että me sieltä ravitaan itseämme kaiken aikaa, niin että meillä on se yhteys suhun niin hyvä, että me kuullaan, kun sä kuiskailetkin, ettei tarvitsisi huutaa. Eikä sä hirveästi huutelekaan, niin siunaa meitä kaikkia, siunaa eläviä virtoja, näitä kaikkia seurakuntia niin täällä kuin Israelissa, kuin Espanjassa ja tulevissa paikoissa, niissä paikoissa, jotka sä tiedät. Ja kiitos tuosta Jarnosta ja Ilonasta. Siunaa heitä oikein erityisen tuplana, pannaan triplana, kiitos Jeesus. Ja kiitos, että siunaat jokaista täällä. Jokaista erikseen. Kiitos, että kohtaat jokaisen henkilökohtaisesti. Joo, ja kiitos Isä, että jokainen saa lähteä täältä semmoisella kevyellä sydämellä
ilman ajatusta, että mun pitäisi olla tietynlainen, jotta mä kelpaan sulla, vaan se sydämen tila on, että minä saan olla just oma itteni sellainen kuin on. Ja sinä rakastat minua, Isä, ihan yliluonnollisen paljon. Amen. Amen.